Hei kaikki! Tää on mun ensimmäinen kunnollinen musa-aiheinen video, mitä mä teen mun kanavalle. Ei oo. Tänään me tosiaan tehdään biisi niin kuin Ibe. Kuka on Ibe? No Ibe, eli Ilmari Johannes Kärki, on länsi. Eli tehdään tosiaan Iben kaltainen biisi, mutta mä en kuule sitä biisiä. Eli mä en kuule mitään, mitä mä teen. Mä en kuule mitään sampleja. Mä kuulen vaan mun omat ajatukset tän aikana, kun mä teen. Eli laitan kuulokkeet pois ja ruvetaan tekemään. Mä oon vasta nyt lähiaikoina päässyt kunnolla ineen tohon Iben musiikkiin. Mä en oo aikaisemmin oikein ollenkaan välittänyt siitä. Mut jotenkin lähiaikoina mulla on nyt napsahtanut se aika hyvinkin. Etitään genre. Taas voi etsiä talleenkin. Mitäs me etsitään Ibe? Hip-hop, trap, instrument. No en... otetaan synth. Mulla ei mitään haju millainen sieltä siis tulee. Mutta tää on varmaan hyvä. Te siis vissiin kuulette kaiken, joo. Minä oikein tiedä millainen tää on, mutta tää vaikuttaa ihan hyvältä. Mä en ota yhtäkään ääntä mun omasta kirjastosta, vaan tuolta netistä. Koska mä en tiedä mitä siellä netissä on, mutta mä oon käynyt nää varmaan miljoona kertaa kaikki mun rummut läpi. Eli otetaan seuraavaksi vaikka rummut. Ne on nyt ehkä helpoin löytää. Otetaan smooth, tuo kuulostaa hyvältä. Snare best. No jos toi on paras, niin otetaan se. Heitään pari eri haitsua, koska mä tykkään silleen, että on vähän enemmän variaatiota. Että on yksi vähän kovempi ja sitten yksi vähän hiljaisempi. Ja se on yleensä muutenkin trappi tai rappibiiteissä ylipäätään silleen, että siinä on niinku että se on vähän sellainen hiljaisempi se toinen, niin että sen tulee swing. Ja toisaalta moni ei sitä jaksa tehdä, joka on perseestä. Tää on varmaan tosi hyvän kuulonen. Oi ei voi pelottaa. Miksi se klippaa noin paljon? Ja rummut on kiva, jos niissä on vähän distortionia, niin heitään sinne tämmönen plugini. Tehdään näin, niin nyt se kuulostaa tältä, että siihen tulee niinku... Sitten lähtee tää meidän paras hyvän kuulonen. En mä tiedä miltä tää voi kuulostaa. Mä vaan tiedän, että se on varmaan tosi kovalla. Oh, guitar! Tuolla. Like we used to. Guitar. Aika hyvän kuulonen. Hei! Tähän on jo aika hyvä. Tehdään semmonen hassu piano tänne. Otan mun lempparipiano Keytsone. Eli heitään tosi sellaisia ihania sointuja. Heitään tonne tuommonen. Tuo on tommonen vähän erilainen. Kuunnellaan. Näin. Ja sitten loopataan se, mutta laitetaan silleen, että tuo alhaalla. Ja silleen, että tuo ylhäällä. Tää on erilaista musiikkia. Laitan siihen reverbiä. Näin, ja sitten se biisi voisi loppua tähän kitaraan. Itse asiassa otan tää, kun tää soi jo. Ja sitten laitetaan noin ja sitten se feidaa pois. Koska kun biisi feidaa pois, sit tietää, että se on hyvä. Hetkinen. Jossain on jotain vikana. Se kaatu. Väsäsin se about samaan pisteeseen, mihin mä olin tehnytkin. Ilman ääniä tietenkin. Sitten heitää haitsuja vähän hiljaisemmalla. Ibe tykkää räppää siitä välillä, että miten se valihtee molemmat. Ja siitä, mitä se on businessmies. Ja tykkää olla tytöistä. Minä en tytöistä tykkää. Mutta kirjoitan tytöistä. Kirjoitan myös rahasta. On niinku... Roope on... Mä oon Ibe. Mut en Sibelius. On kipeä. Ja Ibe tykkää välillä myös tästä, että se kirjoittaa riimin, aloittaa riimin, mutta se ei riimaa sitä mitenkään enää. Niin sick, et on sairaalas. Mä oon Ibe, melkein. Vibe, hemo, vibe, täällä. Keksitään uusi sana? Ribe. Mä tykkään massista. Mut en yhtään kassi. Mä oon Ibe, melkein Sibelius, on kipeä. Tulee tämmönen pieni laulu kohta. Koska mulla on paljon bisneksiä, en ikin oo harrastanut miehen kanssa. Seuraavaksi
heitän tää trackille. Tää on nyt trackillä 6, niin heitän nääkin 6:lle. Mä oon Ibe. Näin. Sitten olisi aika vähän niinku kuunnella tämä. Ja kerron vähän mietteitä tän jälkeen. Sitten, että millainen olo mulla oli tästä. Sitten lähtee Ibe-biisi, mutta mä en kuullut, kun mä tein sitä. Mä oon Ibe, melkein Sibelius. On kipeä, niin siket on sairaalas. Mä oon Ibe, melkein Vibe. Hemo, Vibe, täällä Tibe. Mä tykkään massista, mutta en yhtään kassista. Hei, on naisten mies. Mulla on kainala ties, kuka ties. No mie ja sie ja kaikki täällä. Sitten tulee tää breikki. Ei oo yhtään ongelmia. Paitsi se, et mulla on liian vähän naisia. Ei niitä löydy joka sormelle. Pitää palata työn ääreen sormelle. Koska mulla on paljon bisneksiä. En ikin oo harrastanut miehen kanssa. Pelasin eilen futista. Joo, joku hakkas mut, nyt se saa tutista. Se saa tuntee mun raivon, se saa tutustua Raimoon. Raimo on mun kaveri, sano moi Raimolle. Mä oon Ibe, melkein Sibelius on myös kipeä. Niin siket on sairaalas. Mä oon Ibe, melkein Vibe. Hemo, Vibe, täällä aina Tibe. Yeah, you know what's up. Hyvä vitun biitti. Ois se voinut olla huonompikin.